Joo. Teemäs tässä pienen videon taas tehdä. Tässä on kyllä pitää puhun tähän, mutta joo. Tätä haluatte musta tietää. Haluatte musta tietää mitään. Joo. Mitä mun tästä tänne oikeastaan laittaa? Vai laitaisiko tätäkään? Mä en osaa tämmöisiä juttuja ollenkaan tehdä, että muuta kuin, että harrastukseni on hevoset, ratsastus pääasiassa, mutta sivussa kyllä osaan ajaakin hevosella, että kärryillä, että on ravihevoset tuttuja. Joskus aikoinaan 2000-luvulla tuli nuo vaellushevoset, kun mä asuin pohjoisessa, niin Kuusamon suunnalla, niin ne tutuksi. Että sekin puoli on aika tuttua. Ja musiikkimakua te pikkuja saatte tietää, kun me ollaan esiintyjiä tuohon Einiä ja Nellin Matulaa. Ja silloin joku vuosi sitten aikoinaan Elias Kaskisen on laittanut, kun keikolla on päässyt käymään. Niin on harrastuksessa, niin joskus mä laulan karaokeekin jossain, mutta en varsinaisesti enää ole moneen vuoteen vakinaisena sitä pitänytkään. Koska tämä riittävä tähän vähän väliin tämmönen pikkuinen juttu. Ja telkkari on mulla aika paljon. Vai tykkääkö te tämmöisistä? Vai pitäisikö mennä tuonne pihalle kävelemään pitkin teitä ja puhua siellä, mutta en mä uskalla ihmisten kuule mitään puhua. Niin. On vähän semmoinen ujun sorttinen ihminen ja arka, että mä en pysty missään puhumaan, jos muut näkee tai kuulee tai niin poispäin. Tämä saa tästä. Saan kuinka moni tykkää tästä tai näkee. Ja sori, täällä on niin hemskatin kuuma, että mä sen takia tämmöisen toppi päällä. Yleensä mulla ei ole tämmöinen toppi päällä, kun mä tykkään tämmöisiä pitää. Mulla on villapaita päällä. Niin. Tää tämmönen Lapin tyttö, Lapista kotoisin. Etelämaalla nyt asun, niin. Siinäpä sen. Niin. Joo. Ei sen kummempaa.